Jukka Rajala Compact Fit Coachingista, terve! Tällä videolla tullaan katsomaan muutama hyvä harjoitus käsillä seisota punnerrukseen ja katsotaan sieltä progression alkupäästä muutamia hyviä juttuja, mikä on tärkeää ottaa haltuun, jotta voi sitten jatkossa siirtyä sinne haastavampiin versioihin. Ja ennen kuin lähtee tekemään tätä kyseistä harjoitusta, niin olisi hyvä olla hallussa ihan semmoiset perusliikkeet, kuten etunojapunnerus ja lapapumppaukset. Mutta sen jälkeen, kun semmoiset vaakatason punnerukset alkaa tuntua riittävän hyvin hallinnassa olevilta, niin sitten voi siirtyä tähän seuraavaan harjoitukseen. Ja me käytetään tässä nyt pientä koroketta, jonka päälle voidaan asettua polvi. Käsillä seisota punneruksessa oikeastaan yksi tärkein yksittäinen seikka on se, että kun ajatellaan sitä käsien sijoittelua ja sitä, mihin se pää laskeutuu, niin sen pään tulisi laskeutua tuonne selkeästi käsien etupuolelle. Eli vältetään kaikissa käsillä seisonta punnerusharjoitteissa sitä, että punneretaan sinne käsien väliin. Ei sekään väärin ole, mutta jos halutaan edetä sinne haastavampiin ja haastavampiin, niin jossain vaiheessa me joudutaan joka tapauksessa tekemään tuo muutos siihen. Eli lähtökohtaisesti aina käsien etupuolella. Ja tässä oikeastaan tuli jo ensimmäinen versio, eli polvet korokkeella. Haetaan se hyvä tuki. Kuvitellaan, että vähän niin kuin puristetaan rintaa sisään ja semmoinen pieni työntö tässä aloitusasennossa, vähän niin kuin käsillä seisonnossa. Kontrolloidusti. Lähdetään tekemään hitaita laskuja. Kontrolloidaan sitä koko matkalta. Mikäli tämä harjoitus tuntuu liian haastavalta, niin keskittyy alkuun vaan siihen laskuun. Eli tekee yksittäisiä hitaita laskuja alas ja sitten tulee jollain turvallisella tavalla pois siitä. Kun alkaa tuntua tämä harjoite riittävän helpolta, pystyy tekemään semmoinen viitisen kappaletta puhtaita toistoja, niin sitten voidaan tehdä tämä seuraava versio. Harjoite lähtee nytten niin sanotusti L-asennosta. Eli nyt mä nostan jo polvet irti ja pyrin hakemaan mahdollisimman jyrkän L-asennon. Täältä mä lähden laskeutuun alas. Ja pistän polvet maahan silloin, kun on korkeutta vasten, kun on tarve. Tällä lailla me pystytään helposti säätämään sitä harjoituksen intensiteettiä, helpottaa silloin, kun on tarvetta ja tehdä siitä kuormittavampi silloin, kun on mahdollista. Pidetään silti huolta siitä rauhallisesta ja ennen kaikkea kontrolloidusta laskuvaiheesta, jotta ei lähdetä nopeuttaan liikettä vielä tässä vaiheessa. Korostetaan sitä hyvää kontrollia, niin siitä on sitten apua siihen kehon asennon hallintaan ja sen liikkeen hallintaan. Luonnollinen jatkuma tästä versiosta on tehdä polvet koko ajan ilmassa. Eli nyt, jos tuntuu, että koroketta haluaa vähän nostaa korkeammaksi, niin se on totta kai ok. Kunhan se asento tuntuu siltä, että se pysyy ylävartalon mahdollisimman käsillä seisontamaisessa asennossa. Toistomäärät voi tippua siitä 5 aina sinne 2 tai 3, jos tuntuu siltä, että pystyy tekemään
justiin sen yhden, niin ehkä palaa sinne hieman helpompaan versioon ja pyrkii löytämään sen tason, missä se kuormitus olisi niin korkea kuin mahdollista, mutta kuitenkin riittävän matala, jotta pystytään tekemään 3-5 puhdasta toistoa. Mikäli haluaa vielä vähän lisähaastetta tähän ensimmäiseen vaiheeseen, käyttää koroketta, mutta nostaa tai käyttää korkeampaa koroketta, jolloin se asento on automaattisesti vähän jyrkempi. Ollaan siinä L-asennossa ja se tekee siitä harjoittajasta vähän kuormittavamman. Ja mä näytän nyt 2 eri versiota tästä vielä, vähän helpompi ja sitten hieman haastavampi. Näin. Eli mikäli alkaa tulla hyvät puhtaat 5 toistoa tai enemmänkin L-asennossa, voi lähteä kokeilemaan nostaa toista jalkaa sinne ylös suoraksi, jolloin se muuttaa vähän sitä asennon hallintaa ja tietysti myös vaikuttaa hieman siihen itse liikkeeseen.